I myself will carry you to the gates of Valhalla. Helsingin Sanomien mielipidepalstalla julkaistiin kirjoitus, jossa työmarkkinajärjestöjen edunvalvojat löytää niin suloisella tavalla sovun, yhdistää voimansa koko muuta yhteiskuntaa vastaan. Kirjoituksen rivien välistä pystyi näkemään, kuinka SAK:n entinen puheenjohtaja ja SDP:n nykyinen kansanedustaja Lauri Ihalainen potkii maassa makaava suomalaista parlamentarismia munuaiseen samalla, kun EK:n entinen työmarkkinajohtaja Lasse Laatunen repii uhrilta kelloa kädestä ja lompakkoa taskusta. Ihalainen ja Laatunen muistuttaa näennäisen sovittelevasti, että tiukalla sääntelyllä, yleissitovuudella, kolmikannalla ja muilla työmarkkinajärjestöjen sanelemissa raameissa tehdyillä päätöksillä hallitus on lunastanut itselleen työrauhan. Suomeksi tulkattuna tämä passiivis-aggressiivinen uhkaus tarkoittaa sitä, että muutoksia voidaan tehdä, kunhan ne eivät heikennä työmarkkinajärjestöjen valtaa. Monen korvaan tämä mun juttu kuulostaa varmaankin pirujen seinille maalailulta, mutta katsotaanpa mitä tapahtuu, kun hallituksessa pohiskeltiin ansiosidonnaisen työttömyyspäivärahan laajentamista myös ammattiliittojen ja työttömyyskassojen ulkopuolisille jäsenille. Näitä asioita ei tietysti ammattiliittojen markkinointimateriaaleista löydy, mutta työntekijän ei esimerkiksi tarvitse kuulua liittoon saadakseen ansiosidonnaista työttömyystukea. Pelkän työttömyyskassan jäsenyys riittää vallan mainiosti. Ammattiliittojen kyljessä toimivat työttömyyskassat maksaa vain 5,5% ansiosidonnaisen työttömyysturvan kokonaiskuluista. Loput 94,5% tulee veronmaksajien kukkarosta, eli myös liittoihin ja kassoihin kuulumattomilla. Tätä taustaa vasten olisi oikeudenmukaista ulottaa ansiosidonnainen koskeen kaikkia suomalaisia. Mutta juhlapuheessa mukaan työntekijöiden oikeuksia ajaville ammattiliitolle tämä ei tietenkään sovi, koska se veisi niiltä yhden niiden suurimmista propaganda-aseista ja murentaisi niiden valtaa merkittävällä tavalla. Ammattiliittojen likasten temppujen osasta tulkitsikin tällaisen veroja maksavan työntekijän aseman parantamisen ja mä siteeraan SAK:n varapuheenjohtaja Matti Huutolaa hyökkäykseksi AY-liikettä kohtaan. SAK myös vaatii, siis ei pyydä, vaan vaatii Suomen hallitukselta selvitystä asiaan liittyvistä yksityiskohdista. Huutola vieläpä uhkaa, että AY-liike on valmis työtaistelutoimiin, toisin sanoen uusiin lakkoihin ja koko kansantalouden päälle paskantamiseen, jos hallitus yrittää tehdä työmarkkinauudistuksia ilman AY-liikkeen antamaa lupaa. Toisin sanoen, meidän demokraattisesti valittua eduskuntaa yritetään uhkailla ja kiristää taipumaan ammattiliittopomojen antamiin käskyihin. Puhe työrauhasta siis tarkoittaa sitä, että ongelmia ei tule niin kauan, kun kulloinenkin hallitus nöyrästi hyppii Hakaniemen veroparatiisipomojen pillin tahtiin ja ojentaa työmarkkinajärjestölle vallan päättää kaikkia kansalaisia koskevista asioista. Hallituksen työrauhaa uhkaa siis vaan se, että hallitus yrittäisi vahvistaa suomalaista demokratiaa palauttamalla eduskunnalle oikeuden itsenäisen päätöksentekoa. Laatunen ja Ihalainen ovat kyllä huolissaan Suomen pärjäämisestä taloudellisessa kilpailussa, mutta keinot asiantilan parantamiseksi on sitä samaa työmarkkinajargonia, johon takertumalla Suomi on rimpuillut taloudellisesti jo vuosikymmeniä, eritoten viimeisen 10 vuoden talouskurimuksen ajan. Puhutaan maltillisista palkkaratkaisuista, työelämän sääntöjen kehittämisestä ja vientialojen tukemisesta. Mutta mitään normista poikkeavaa tai konkreettista kumpikaan ei ehdota. Tässä kirjoituksessa puhutaan myös luottamuksen tärkeydestä. Vaade luottamuksesta tosin on tässä tapauksessa yksisuuntaista ja tarkoittaa työmarkkinajärjestöjen luottavan siihen, ettei meidän laillisesti valittu eduskunta kyseenalaista työmarkkinajärjestöille luovutettua valtaa. Ihalaisen ja Laatusen mielestä on huono asia, että hallitus on palauttanut työmarkkina-, perhe- ja sosiaalipoliittisen valmistelun eduskuntaan. Siinä on nimittäin sellainen riski, että kulloinenkin eduskunta ja hallitus heijastelisikin kansalaisten haluja eikä työmarkkinapolitrukkien päähänpistoja. Kaupan tekijäiseksi nämä parlamentaarisesti lukutaidottomat vielä syyttää hallitusta vallanhimosta, koska se on halunnut palauttaa päätösvaltaa takaisin demokraattisesti valitulle eduskunnalle. Työmarkkinajärjestöjen strategian siis kuuluu uhkailu, kiristys, pelottelu, korruptio ja valheellinen propaganda. Nämä ei ole mitään
tavallisille kansalaisjärjestöille, vaan mafialle ja muille rikollisjärjestöille tyypillisiä toimintatapoja tyylin. Onpa sulla siinä kivasti rullaava kansantalous. Ois sääli, jos sille sattuisi jotain. Viimeaikaisten lausuntojen perusteella äärimmäisen autoritäärisesti liittojan johtavilta työmarkkinakummisediltä on suuruuden hulluudessaan päässyt unohtumaan, ettei tätä maata johdeta Hakaniemestä tai Etelärannasta. Ylin lainsäädäntövalta kuuluu Suomen demokraattisesti valitulle eduskunnalle. Se tulisi kaikkien piettää mielessä. Työmarkkinajärjestöt ei ole muuta kuin yhdistyksiä, eli kansalaisjärjestöjä, joilla tulee olla lainvalmistelussa rooli korkeintaan asiantuntijalausuntoja antajana. Äänestäjät ei yksinkertaisesti ole antanut työmarkkinajärjestöille mitään lupaa päättää kaikkien suomalaisten asioista, vaikka eri puolueissa vaikuttavien korruptoituneiden eturyhmäpoliitikkojen siunauksella niin on annettu tapahtua jo vuosikymmenien ajan. Se on sama kuin mä vaikka masinoisin Suomen ekomodernistit ja Haukilahden urheiluampujat neuvottelemaan Suomen ympäristö- ja aselainsäädännön muutoksesta. Yhdenkään demokratian luonnetta ymmärtävän kansalaisen ei tulisi moista hyväksyä, koska olisi moraalitonta ja demokratiaa rapauttavaa ojentaa eduskunnalle kuuluva valta demokraattisen päätöksenteon ulottumattomiin. Silti iso osa suomalaisista ei osaa millään tavalla kyseenalaistaa työmarkkinamafian valta-asemaa ja vaikutusvaltaa. Me saadaan joka viikko lukea toinen toistaan ylimielisempiä lausuntoja työmarkkinajärjestöiltä, aivan niin kuin ne olisi joku ylinhallinnollinen elin Suomessa. On korkea aika kitkeä nämä suuruuden hullut visiot pois työmarkkinajärjestöistä, hyvällä tai pahalla. Kaikkeen työmarkkinakapojen ärhentelyyn pitää jatkossa reagoida nopeasti ja armottomasti, jotta suomalainen parlamentarismi ei enää koskaan joudu työmarkkinamafian panttivangiksi.